Se on virimeininkiä. Nämä panokset eivät räjähtele. Ja. Tulta mulille! Saapui fanipostia. Tämä on Tallinn. Mahtava kortti taas. Hellut pär, eikö mitä vittua tää lukee? Homma toimii. 5/5. Moi Pate! Vihtyisi täällä etelän lomalla. Mikä staraa? Kesihimmät. Kun starapaikat ehtii kiertää parissa tunnissa. Kotimatkalta voi ostaa kaapin täyteen mustaa! Murmutusta! 7,5% lonkeroa! Eikä krapulasta tietoakaan. Varaa reissu jo tänään. LLE. Petu vai Peti. Juuso. Peelo. Paavi. Toimii. Ja nyt on rupeaa olemaan ihan verran fanikorttia tuo hyllyssä. Ja mun täytyy nyt keksiä uusi paikka niille. Ne muuten tulee sieltä lattialle pyörimään. Kiitoksia. Mahtava paikka. Tallinn.